No, mitäpä tässä nyt sitten enää. Nämä on saamarin raskaita prosesseja, niin kuin tietysti hyvin siinä tilanteessa tiedätte. Mä haluan tässä vaiheessa kiittää teitä molempia siitä, että jaksoitte käydä tämän maankelin läpi. Sen verran nyt vielä palaisin näihin taustoihin, että se ei varmasti ollut teille epäselvää, että me etsimme toimitusjohtajaksi nimenomaan naista. Ja vaikka näin oli, niin uskallan kuitenkin hallituksen puheenjohtajan ja puhun varmasti koko hallituksen puolesta, että loppuhetkellä tai viime pelissä niin sillä teidän sukupuolellanne ei nyt ollut enää kyllä mitään merkitystä. Valitettavasti tilanne on kuitenkin nyt se, että toimitusjohtajaksihan tarvitaan ainoastaan yksi henkilö. Suoraan sanottuna me jouduttiin tekemään päätös sitten ihan intuition varalla. Ja näin me katsottiin, että se jokin löytyy sinusta, Kirsi Aljoki. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Joo. Olen pahoillani. Näkemiin. Kirsi. Johda meitä. Johda meitä kovaa. Johda. Kovaa. Johda meitä. Niin. Näissä tilanteissa on tietysti aina vähän tunteen pinnassa. Mutta ei se ole helppoa tämä valitsijankaan osa.